T-bussi. Mitä tuo T-bussissa tapahtuu? Ai noista. Ikuinen elämä. Onks teillä ikuinen elämä? Pari pikkukivaa. Meillä kaikilla. Miksi se olis? Kun juo teetä, niin saa ikuisen elämän. Ja Jouni sitä näkee, että teetä on juotu. Kaveri ei lähde kulmallakaan. Ei varmasti. Ei nähty, kun me oltiin kännissä, emme nähty mitään. Oltiin epähuomioon. Onks tää niinku orastava